Haaveiletko lomakodista tai eläkeasunnosta ulkomailla? Lakiasiaintoimisto M. Tamminen Oy ja Thaimaan asunnot voi edistää asiasi auttamalla sinua löytämään mieleisesi ja hoitamalla kaiken asunnon ostamisen tai vuokraamiseen liittyvän rahoituksesta kaupantekoon. Vaihtoehtoja on monia. Thaimaassa suosituimmassa kaukokohteessamme yhteistyökumppanimme ovat maan johtavia rakentajia. Espanjassa voit ensin kokeilla asumista vuokraamalla asunnon osto-optiolla ja lunastaa myöhemmin, jos asunto on mieluinen. Ranskassa suosittuja ovat leaseback-kaupat, jolloin asunto vuokrataan sesongin ajaksi tuottavasti eteenpäin. Turkissa asunnot ovat edullisia ja asioiden hoito joustavaa. Tutustu kohteisiimme ja tee loma-asunnosta totta, turvallisesti yhdessä kansainvälisten asuntokauppaosaajien sekä asiantuntevan lakiasiaintoimiston kanssa.